kerro suomalaisille suomalaista tarinoita, kertovat omia tarinoita, niin jotenkin tämä paikka vielä, niin tästä tulee semmoinen erityisfiilis, koska ihan oikeasti mä oon vielä täällä väärillä papereilla 17-vuotiaan. Siellä oli Naatto Perus, että kuviot, että ties mitä ihmeitä oli siinä. Vuosien jälkeen, kun vielä artisti esiintyjä, taiteilija kutsutaan lavalle, niin se on pieni ihme ja se pitää aina ottaa sellaista. Kiitos siitä. Tämä on semmoinen kappale, mitä nyt esitämme. Tämä on kuin semmoinen helmi, jota minä suojelen. Se on kuin oma rakas lapsi. Se on uudelta irtialumilta. Tällainen kuin Seinäruusu. Ja silloin pyörii alla maa, minä täällä sinua niin kaipaan.